Jaha, terve bua. Joo, niin kuin minä olen tuossa muutaman kerran virheellisesti sekä oikeinkin todennut, niin nyt kun on tämmöinen lämmin keli, kun ei ole niin kuin kuusikon hakkuille, kun on nollan on lämpötila, niin kuin nytkin monta astetta plussalla, niin se on tehtävä marraskuun loppuun asti, niin on tehtävä kantokäsittelyä tuolla harvennuksella, kun katkoo puita. Ja se on yli 10 senttiä sille rungoille, niin se on käytännössä kuitujaa tekemään, kun ruppee, niin on tehtävä kantokäsittely. Tehkämme nyt tänä päivänä niin itse niin kantokäsittely liuos. Tämä on semmoinen, minä tuosta sain vinkkiä sain käyttäjiltä, että se on ja luvin tästä, niin me voidaan itse tehdä. Mulla on tulossa oikeaa kantokäsittelyainetta, mutta taitaa venyä niiltä se toimitus vielä ensi viikollekin. Niin viikonloppuna pesissä on vähän kuituja tekemään, niin pitää nyt tehdä tuo kantokäsittelyliuos meidän nyt tässä. Mutta tosiaankin kantokäsittely on niin kuin metsälain määrämä, eli se on niin kuin myös hankintahakkojan tehtävä. Motothan ne pyyhkäisivät jo laipalla, niin kun ne hakkoo tietysti kesäkauet, niin ne joutuu koko ajan tekemään sitä kantokäsittelyä. Kantokäsittelyä ei tarvitse tehdä sitten, kun hakkuupäivän lämpötila on alle 0 astetta, eli käytännössä niin kuin, kun pakkaselle männö, niin silloin ei kantokäsittelyä tarvitse tehdä. Nythän ensi viikollekin on lämmintä ja nyt jos viikonloppuna ruppaan sahailemaan, niin lämmintä on. Joo, mutta aloitetaanpas kantokäsittelyliuos. Kantokäsittelyliuos on ureaa. Ja minä nyt on tähän kussut talavasta lähtien ja sijasta nää kusta. No ei tosiaan. Mä oon AdBlue-liuosta, urea soluatio. Urea liuos. Niin tämän antoivat vinkin, että tämä on käytännössä sammo, kun mitä urea käytetään noissa. Just kantokäsittelyliuos, niin on urea. Niin minä eilen Karvion nesteltä ostin tuon. Sitten mulla tässä elintarvikeväriä on. Se on oikeastaan se ero, se virallinen kantokäsittelyaine kuulema tästä, että se on värjättyä vaan se kantokäsittelyaine. Ureo, mutta kantokäsittelyaine on niinku värjättyä. Tämä näkyy niinku ja sillä tavalla. Tähän minä hommasin puu mikä helvetin uittokalusteelta, niin tähän sopivan tämän pienen reppuruiskun tämmöisen, että olokaruiskun. Niin kokeilin tällä. Minähän en tarvitse, jos minä tämän marraskuun kitkuttelen tällä tavalla, niin minä saan kantokäsittelyt tehtyä. Oiva pattes. Sekoitetaan ensin tuo väriaine. Eli pannaan tähän täyttää kusta vähän sen. Mausteeksi kusta ensin. Haisokko tämä kuseen? On se. Siinä on semmonen. Tämä on kuulemma jopa pitoisuus on tässä samaa kuin tuossa kantokäsittelyaineessa. On 32% ureo on tämä. Tää vähän sen vuota. Siinä on nyt ureaa on siinä. Nyt pannaan siihen väriaine. Pannaan nyt Porvoon mitalla ihan sitä. Sitten sekoitellaan. Sekoitellaan huolella, että olisi periaatteessa sama, jos olisi vetteen sekoittana tuon. Tai eipähän nyt laimenee tuo seos sitten. Pitäisikö minun tuohon tehdä sillä tuolla, että täytän tämän osaksi.
siihen tämä väriaine, vai mitähän tässä nyt kannattaisi tehdä? Vai kormaanko minä tämän tuohon? Mitenköhän tämä nyt kannattaisi tehdä? Mulle tullossa oikee se. Noin, siitä tullaan aika sinistä. Blue. Tämä nyt ei sinänsä ole väliä, koska minä en oikeastaan tätä muuhun käytä, niin se on sama minun kipata kyllä tuonne kokonaan tämä. Katsotaan, miten sinistä siitä tullut. Paan sitten tuohon myrkkyruiskusta. Kovetanpa se nyt tänne kuseen joukkoon. Aika hyvin se liukensi. Minä rumpsuttelen tätä ja pannaan sitten tuohon reppuruiskuja kokkeille. Hihihihi. Sekoitetaan hyvin. No, se muutti väriin. Nyt pannaan sitä tuohon minun reppuruiskuja kokkeille. Eikä mitään kamerarikkiä ei ole tässä. Ei ole kamerarikkiä, ei ole. Ei oo mitään kameran rikkoa. Eikä tämä nyt lähti tässä nuisella. Itse omiin käsiin tehtävä liukosta. Perkele lompsuka. No niin, panen siellä kokkeillaan tuohon puuhun. Eikä mitään kamerarikkiä, ei oo mitään kamerarikkiä. No. Ei oo mitään, eikä mitään kamerarikkiä. No en minä voin kokkeilla näihin päin. Niinpä on. Siinä on tuoreet on nuo puun piät. Kokkeilen niihin sitä. Minkälaiset tulokset suohan? Minkälaiset tulokset suohan? Kamera rikkiä. Miten se? Oh, dude.
kamera rikki. Perkele. Tulipa hyvä. Tulipa hyvä. Helvetti. Nyt sitä otetaan massikka ulos ja lähdetään testoamaan in live audience. Sen myöten minä pan tuon lukkoon ja lähdetään testoamaan kuituja tekemään. Lähdetään kuituja tekemään. Perkele, nythän mulla on laittakaa satana. Kyllä nyt hittaaks mä niillä se toimitus niillä. Tuolla uittokalustolta tuli nämä vehkeet, tuli tuota helvetin noppas. Toisesta firmasta tullut se kantokäsittely aina, niin ilmeisesti hevosella tuopsen tuota jossain vai. Joo, lähdetään, mä otan massikan ulos, niin leikkeemmänkö minnekin. Lähdetään porukalla testoon. Kuituja tekemään. Jaha. Nyt sitä tuli vähän hakattua siinä tuo reuna. Ja tullut sitä hakkuuvideo erikseen. Mutta katsotaan nyt tätä, miten tämä minun systeemi. Noin. Vähän painetta pannaan siihen. Noi. Reppu pykälä otetaan tuo lehe ja otetaan. Katotaanhan ne. Tuossa ei vanha kanto tuo. Perkele, se on lukossa jo posotta. Ainakin tullo. Noin se käy, sanoo Saikowski. Ainakin tullut kattava peitto. Peiton pleisto. Kurea Kusta levitettä. Kusta on piässä ja pullossa. I have Kusta in my head. Kusta on piässä ja pullossa. Kerran tunnissa pyyhkäs. Se on melkein nyt tämä tehtävä. Itijäkki tämä. Tuossa se on se iso kanto. Kantokäsittely. Tuo oli vähän liian pieni, mutta pannaan nyt vähän lirrautettaa sitä. Urea. Urea Hedge. Bändin nimi on Urea Hedge. Siinä oli isoin kanto se. Kanto kaskessa oli. Kun ne nyt tuli sitten. Pääs vähän kokeilemaan, mitenkä vehkeet pelaa. Kyllä tällä risukasassa. Onhan siellä vielä yksi kanto. Onhan siellä. Ureaa siihen vähän sen ureaa. Urea liuosta pannaan. Urea liuosta siihen. Taisi nyt tulla sinne. Oliko näitä vielä tässä? Ei näitä ennen. Jäpä ne tuonne alle, niin jäpä ne.
Ei siinä tässä ennen. Urea tullut, urea liuosta. Vuottaako? No vuottaahan se kele. Minä vuuvan, se ei ole kunnolla kiinni. Perkele. No on. Okei, ossa puljata. Minä vuuvan. Kylyki sinisenä nyt. Ja nyt on perkele. Mistä se kele vuotta? Onko se tuo on tuolki on löysällä tuo. Kylyki nyt sini, kylyki myyryä pitää. Joo, tästähän tämä. Siitäpä se. Panee tuonne kannot sinne. Tuokki kyrpä nousu jos. Minäkin. Omaan, se on oikea. Se sen. Tuossa se on, tuo se on vie. Siinäkin on kanto. Tuota ettei ihan tuore. Pannaan nyt siihen. Tää on se viikon testiajan takaisin. Joo. Kyllä. Taitas se siinä pelata tälläkin tavalla. Nyt on vähän semmonen ammuvainnan keksintöjä, mutta näin ne toiset tekkyy, niin miksi en myös minä? Ehkä. Joo, siinä on tuo koivurotisko jo ottaa pois sitä. Ja siihen kuituja sitten. Tuonne menee. Tuolle ei hirveästi saisi viikonloppuna tuon kuvion takatouttaa. En, nyt en mä kiittelemään. Ei pidä mennä kiittelemään, se silloin mennäpä helvettiä kaikki. Joo, ainakin vehkeet nyt pelloja. Tällä tienoilla. Mutta näin. Tämmöistä. No siihenkin tuo hakkuuvideo tullut sitten. Siinä en hirveästi katsottaa, on tullutko se varmaan sitten huomenissa ehkä.